excessive extreme desire. Niin, mäkin just mietin, mut kun sit siinä on... Mut kun siinä taas... Ja mä haluun vetää! Ei, se niin, ei kun ei vedetä. Älä me vetä. Sitten se yksi tauti. Et vittu kato. Vedä. Niin. Soitapas se. Nyt se tulee vaan kaikuja. Hei! Okei. Joku Ines. Näin tehdään mikkihiiri, mäyräkoira huuto. Se tulee Michael Jackson. Se viimeinen. Joo joo, mutta tulee Arilla. Joo joo, Arilla. Mikkihiiri Arilla. Sitten toi kamera laula. Idepää homo. Ei. Just go down the lift, now you will reach! Lähteekö murina nyt hyvin? Nyt lähtee mynni, saatana! Torpse! Sehän lähti. No kyllähän se liklikolalla lähti. Vittu. Fuck. Se tulee heti se. You lost your trip off a fuck. You lost your trip off a manager. You lost your trip of the manager! You lost your trip of the manager! Nyt on pavut vinossa. No niin, taas. Taas on pavut vinossa. Look after Rogan! Look, I'm not your son! Emäntä. Tämä on kyllä niin vito häiritsevä, kun